Kun hyvinvointivaltiota Helsingissä luodaan, julkisivuduunarit ne Tallinnasta tuodaan rauha. Ei mistä halvimmalla saadaan, sillä niin me tehdään Helsingistä Shangri-Laa. Hävitetään lepakot ja muutkin parasiitit, eduskuntatalon eessä roihuu makasiinit, halleluja. Ei huuta nolla toleranssi, juhlivartiointiliikkeet ynnä FPS. Yhteiskunnan yllä liehuu taantumuksen viiri, turvakameroilla luodaan pelon ilmapiiri. Rauha ei holhoa vaan esivalta, hutkaa tarraliimajat ja talonvaltaajat. Miksi kaikki tuntee Johanna maataloustukiaisen, niin kuin 3 sepän kodittoman romanialaisen, halleluja. Ei turhuksien roviolle, se on 7 päivää Aidos ynnä MTV. Pissiksillä luottokortit valtavasti lainaa, Unholaan on vaipunut jo Veikko Hursti vainaa. Rauha, ei heitä pois ja osta uusi Visa pikavippi, karhukirjan maksuhäiriö. Ja keväisin ne kodittomat sulatellaan jäästä, katkokävelylle, mutta katkolle ei päästä, halleluja. Ei Suomen päihdepolitiikka, pamit pervitiini, Subutex ja sunnuntai. Urtselynnä Puonti sekä Pynnönen ja Piikko, juolahtaakin mieleen Lahti, Hemoes ja Hiihto. Rauha, ei vinkki miehen viskipullo, se on valeosto, vasikka ja KRP. Maahanmuuttopolitiikka kusee omaan nilkkaan, jos Timo Soinin traumat takaa äänestyksen vilkkaa. Rauha, ei oikeisto populisti, Halme Halla-aho, Jyri Haider, Ku Klux Klan. Sekos ADHD-instituutin aivosähköposti, kun Pekka Eeri Kauinen 22 osti. Rauha, ei Holmundi haulikoille, lahtas Kauhajoen Matti 20.